No niin, hei, moikka kaikille ja lämpimästi tervetuloa Mieli Suomen Mielenterveys ry:n Insta-liveen. Otetaan täältä mun kollega Riikka Nurmi linjalle ja starttaillaan. Pahoittelut, että ollaan muutama minuutti myöhässä. Tää on tosiaan mun ja Riikan ensimmäinen Insta-live, niin aivan loistavaa päästä tänne teidän kanssa nyt yhdessä pohtimaan ja keskustelemaan tästä mielenterveyden edistämisestä. No niin, hei, nyt kollega Riikka on tullut linjoille. Eli ihan ensinnä vielä lämpimästi tervetuloa kaikille, eli tänne Mieli ry:n Insta-liveen. Ja tänään puhutaan siitä, että miten koululaisen mielenterveyttä voi edistää. Että miten sieltä koulusta ja miten toisaalta sitten sieltä kotijoukkojen voimin. Ja tosiaan meillä on joulukeräys meneillään, pieniä ihmeitä, jossa kerätään sit varoja lasten ja nuorten mielenterveystyöhön. Ja tämä Insta-live on sitten yksi osa tätä kamppista. Ja lastenmieli.fi, niin sieltä voi käydä joko yksityishenkilönä tai sitten ihan vaikka työpaikan voimin, niin laittamassa sinne pientä tukea meidän työlle. No hei Riikka, haluaisitko sä esitellä itsesi näin tähän alkuun? Joo, mun nimeni on Nurmi Riikka ja mä oon lasten ja nuorten mielenterveyden edistämisen yksiköstä, juuri niin kuin Reettakin. Emme ole siskoksia, vaikka nimemme ovatkin näin lähellä toisiaan. Ja vähän saatetaan olla samannäköisiäkin. Yes. Elikkä ja mun nimi on sitten Reetta Nurmi. Meidän nimet helposti voi mennä sekaisin, mutta ei se mitään. Ja tosiaan myös lasten ja nuorten mielenterveyden edistämisen yksikössä töissä. Ja mahtavaa olla teidän kanssa täällä tänään. Kerrohan Reetta, että mistä sun oma mielenkiinto mielenterveyden vahvistamista kohtaan oikein on lähtenyt? Joo, mähän olen tosiaan itse luokanopettaja koulutukseltani ja aloitin opettajana vuonna 2013 ja kiinnostuin silloin tosi paljon niin kuin ryhmäyttämisestä ja oppilaiden hyvinvoinnin tukemisesta. Ja törmäsin itse asiassa silloin ensimmäistä kertaa niin Mieli ry:n materiaaleihin ja lähdin niitä sitten säännöllisesti oppilaiden kanssa toteuttamaan. Ja siinä alkoi kyllä huomata niin kuin ihan muutaman kuukauden jälkeen, että sitä ryhmäytymistä alkoi tapahtumaan ja meillä alkoi olla tosi hyvä ilmapiiri siellä luokassa, tosi luottavainen fiilis. Ja jotenkin siitä se inspiraatio lähti, että näki konkreettisesti sen, että okei, että kun harjoitellaan näitä mielenterveystaitoja, niin miten se sitten vaikuttaa siihen oppilaiden hyvinvointiin. No, mitäs Riikka sulla? Mistä sulla on lähtenyt se kiinnostus mielenterveyden vahvistamiseen ja mikä sua innostaa tässä mielenterveyden vahvistamisessa? Mua innostaa näin taidekasvattajan taustasta katsottuna niin erityisesti se, että miten me voidaan erilaisilla luovilla menetelmillä, taidelähtöisillä menetelmillä, draamalla, tarinallisuudella löytää sellaisia keinoja meidän elämään, jotka vahvistaa meidän omaa hyvinvointia. Ja näitä mahdollisuuksiahan meillä on sekä aikuisina vapaa-ajalla että sitten lapsilla vapaa-ajalla tai sitten koulun kautta tulla tutuksi. Että mun inspiraationi ehkä nousee sieltä erityisesti luovien ja toiminnallisten menetelmien suunnasta. No, kerrohan vielä Reetta sitä, että mitä tämä mielenterveyden vahvistaminen sitten oikein onkaan? Mistä me oikein puhutaan? Joo, eli mielenterveyden vahvistamistahan sitä voidaan tehdä ihan joka päivä ja tulisikin tehdä joka päivä. Eli se on lopulta aika perusasioista huolehtimista. Eli sitä, että me nukuttaisiin riittävästi, me syötäisiin monipuolisesti ja säännöllisesti, me nähdään meille läheisiä ihmisiä, meillä on sosiaalisia suhteita elämässä ja meillä on jotain kivaa. Esimerkiksi ulkoilu voi olla yksi tai sellainen mieluinen urheilu, mikä sitten itselle tuntuu kivalta ja sitten totta kai luovuus on älyttömän tärkeä myös sen oman mielenterveyden kannalta. Ja nämä teemathan löytyy täältä mielenterveyden kädestä, eli se on niin kuin Mieli ry:ssä meidän tämmöinen peruskulmakivi, mihin sitten nojataan ja siitä ei voi koskaan
muistuttaa liikaa. No mitäs Riikka, sit kun puhutaan paljon näistä mielenterveystaidoista, niin, ja niitä tuli sitten siellä koulussa opettaa, niin mitä ne mielenterveystaidot sitten on? Keskeisimpiä mielenterveystaitoja on esimerkiksi tunnetaidot, miten sanottaa, ilmaista, säädellä omia tunteitaan, miten tunnistaa omia ja toisen tunteita, miten sietää tunteita, elää niitä läpi. Taitoja on myös vaikkapa tietoisuustaidot, kaveritaidot, selviytymisen taidot. Me kaikki törmätään elämässämme haastaviin tilanteisiin, ja nämä selviytymisen taidot on just niitä, joiden avulla selviää hankalista ja haastavista tilanteista. Ja myös taitoja, joissa voi oppia, kuten nämä kaikki edellä mainitut. Joo. No, näitä mielenterveystaitoja, niitä opitaan koulussa, niitä voi toki kotipäinkin kanssa ja väistämättäkin opitaan myös kotona, mutta minkälaisia keinoja koulussa onkaan tukea koululaisen mieltä? Minkälaiset toimintatavat on koettu hyviksi? Joo, no ainakin jokaisen olisi hyvä muistaa se, että se mielenterveyden edistäminen oikeastaan lähtee niistä pienistä teoista. Eli ihan siellä koulussa niin muistetaan tervehtiä, ottaa katsekontaktia, hymyillä, kysyä kuulumisia, tsempata. Eli sillä, että luodaan semmoista mielenterveyttä edistävää toimintakulttuuria, niin se on semmoista, että mitä jokainen voi ottaa siihen omaan toimintaan ja opetukseen mukaan. Ja toki sitten, niin kuin Riikka just puhuit noista mielenterveystaidoista, niin sitten olisi tosi tärkeää, että niitä siellä harjoitellaan, että jokainen lapsi ja nuori sitten saa sitä osaamista lisää just selviytymisen keinoissa ja omien tunteiden tunnistamisessa ja käsittelyssä. Ja tosiaan tärkeänähän on se, että siellä olisi se hyvinvoiva henkilöstö. Eli sitten kun se henkilöstö voi hyvin, niin se hyvinvointi valuu myös sinne oppilaisiin ja se näkyy siellä oppilaissa. Ja se, että se johdolla on sitten riittävä ymmärrys siihen mielenterveyden edistämisen tärkeyteen. Joo, jos ajatellaan tällaisia ihan pieniä näitä arjen kohtaamisia siellä koulun käytävillä tai pihamaalla tai luokan ovensuussa, niin mitä sanot, mikä niissä hetkissä olisi tärkeää? No sehän, miksi se kohtaaminen on niin hirveän tärkeää, niin ihan jokaisella meillähän on se tarve tulla kuulluksi, nähdyksi ja rakastetuksi, ja että sulle tulee se tunne, että mä oon merkityksellinen, niin koulun aikuisillahan on aivan loistava tilaisuus vahvistaa sitä tunnetta jokaiselle lapselle ja nuorelle, että hei, että sä oot tosi tärkeä mulle ja mua kiinnostaa, miten sulla menee ja että sun hyvinvointi on merkityksellistä, että oppilailla ei ole vaan se käsitys, että mä olisin jotenkin niin kuin arvosanojeni summa, että ei missään nimessä. No mitäs Riikka sitten, jos siellä koulussa tulee jonkinlaisia ongelmia ja oppilas kokee vaikka yksinäisyyttä tai kiusaamista, niin miten siellä koulussa voitaisiin sitten toimia? Kiusaamisen ehkäisyyn onneksi on tosi hyviä ja Suomessa tutkittuja tapoja toimia niissä tilanteissa. Kuitenkin täytyy ottaa aina muutama askel vielä taaksepäin, jotta muistetaan, että kaikki lähtee kuitenkin siitä turvallisesta ryhmähengestä ja yhteisön rakentamisesta. Tavallisissa luokissa voidaan säännöllisesti, vaikkapa viikoittain, ihan harjoitella just tunne- ja vuorovaikutus- empatiataitoja. Nämä on sitä sellaista pohjan rakentamista hyvälle turvalliselle yhteisölle. Mutta jos kiusaamista tapahtuu, niin silloin matalalla kynnyksellä tulee tämä huoli ottaa puheeksi oppilaan kanssa ja kuulla oppilasta, miten hän sen tilanteen näkee, rohkaista häntä kertomaan. Ja lyhyesti, jos kuvaan muutaman toimintatavan, niin yksi tapa on koota ryhmä koolle ja keskustella kiusaamisen syistä ja miten siihen tilanteeseen on päädytty. Ja ottaa siinä vaiheessa vanhempiin yhteyttä, kun se tuntuu hyödylliseltä ja järkevältä. Mulla itselläni on kokemusta omien lasten osalta siitä, että joskus se ihan pieni puuttumisen tapa voi riittää. Eli se, että opettaja ihan vakavasti juttelee näiden kiusaamiseen osallistuneiden oppilaiden kanssa
ja sillä pienellä jo puuttumisella se on saatu sitten hallintaan. Mutta sitten jos ei saada, niin silloin täytyy ottaa vanhempien joka mukaan ja käyttää erilaisia seurannan keinoja ja myös huolehtia siitä, että sekä kiusatun että kiusaajien niin sanottu jälkihoito toimii. Eli jotta tämä kiusaaminen ei jätä elinikäisiä haavoja, niin tämä tulee viedä niin loppuun asti, että se ei... se ei jätä sellaisia haavoja, jotka vielä näkyy sitten aikuisenakin. Tosi tärkeitä ja hyviä huomioita. No niin, tarkemmin tästä puhutaan InstaLivessä myöhemmin tässä samassa InstaLive-sarjassa. Eli tulkaa ihmeessä kuuntelemaan Annina Pesosen ja meidän psykologi Juho Mertasen keskustelua aiheesta. Siellä mennään vähän syvemmälle ja tarkemmin. No, Reetta, minkä takia mielenterveystaitoja tulisi sitten opettaa koko ikäluokalle, kaikille luokan oppilaille, eikä vain niille, joille ne on heikkoja? Joo, tärkeä kysymys. Eli koulunhan näitä tärkeimpiä tehtäviä olisi luoda semmoiset tasa-arvoiset ja turvalliset kasvuolosuhteet. Ja olisi tosi tärkeää, että sitten kun nuori esimerkiksi peruskoulun päättää, niin hänellä olisi semmoinen olo, että hän pärjää elämässä ja on se luottamus siihen elämään ja se, että niistä vaikeuksista voidaan selvitä ja se, että ne mielenterveystaidot ne kantaa läpi elämän, niin se, että saadaan sitten siihen reppuun paljon semmoisia eväitä, mitkä sitten palvelee sua niin kuin myöhemminkin elämässä. Joo, no jos vielä kokoaisit, että mitä Milliäri oikein haluaisikaan koulussa saada aikaan? Yes, eli no Milliärillä olisi tietenkin se tavoite, että sinne jokaiseen kouluun saataisiin luotua se mielenterveyttä edistävä toimintakulttuuri. Ja se, että jokainen koulun aikuinen tietäisi sen, että hän pystyy vaikuttamaan siihen lasten ja nuorten mielenterveyteen. Ja just niillä, että jo niillä ihan pienellä, jokapäiväisillä arjen teoilla on tosi iso vaikutus siihen oppilaiden hyvinvointiin. Että monethan itse asiassa monissa tutkimuksissa, mitä meidänkin alalta tehdään, niin ollaan viitattu siihen, että just se niin kuin tunneilmapiiri ja se opettajan välittäminen niin vahvistaa ihan hirveästi sitten sitä oppilaan niin kuin mahdollisuutta ja motivaatiota siihen oppimiseen, kun siellä on semmoinen turvallinen ilmapiiri sitten siellä luokassa. Joo, no mehän järjestetään erilaisia koulutuksia ja me kehitetään yhdessä kentän toimijoiden kanssa opetusmateriaalia. Tässä pari esimerkkiä. Hyvää mieltä yhdessä. Jykevä käsikirja alakoululaisen mielenterveyden edistämiseen satoinen harjoituksineen ja teoria taustoineen ja sitten yläkouluun tämä hyvän mielen koulu vastaavanlainen mahtava teoria- ja harjoituspaketti. Sä oot, Reetta, ollut tämän hyvän mielen koulun kanssa erityisesti tekemisissä ja kouluttanut suomalaisia ammattilaisia koulussa mielenterveyden edistämiseen siellä yläkoulun puolella, niin kertoisitko jostain mieleen jääneestä palautteesta, mitä olet saanut? Joo. No yksi ehkä semmoinen mieleenpainuvin palaute oli koulutuksen jälkeen, kun käytiin sitten keskustelua siitä, että mikä on ollut niin kuin paras oivallus tästä koulutuksesta, ja sitten eräs osallistuja sanoi, että hei, että muuten täällä kirjan takana huomasin, että täällä on tämmöiset empaattisen kuuntelun esteet. Että olen huomannut, että mulla on itsellä ollut hirveästi näitä esteitä niin kuin huomaamatta omassa käytössä. Että nyt mä aion niin kuin oikeasti lähteä tsemppaamaan siihen niin kuin empaattiseen kuunteluun ja päästä näistä esteistä eroon. Että nyt jotenkin semmoinen niin kuin tosi suuri panostus siihen, että se kuuntelu olisi semmoista empaattista, niin se oli yksi ihan loistava. Ja sitten ehkä pakko mainita vielä toinen, että yksi opettaja sitten kertoi siitä, että hänellä oli ollut tosi niin kuin aika paljon haasteita niin kuin käytöksessä siinä opetusryhmässä monella. Ja kun hän oli lähtenyt systemaattisesti niin kuin parin vuoden ajan näitä harjoituksia toteuttamaan, Niin se, että nyt hän sanoi, että tällä hetkellä se hänen ryhmänsä niin kuin voi sanoa, että toimi kuin unelma. Eli se, että
just mitä itsekin sanoin vielä alussa, että sen, en näki sen konkreettisen hyödyn, kun näitä taitoja siellä harjoitellaan, niin ne on ehkä ollut semmoiset niin kuin mieleenpainuvimmat. No entäs Riikka, olisiko sulla mielessä jotain semmoista suoraan oppilaalta niin palautetta esim. Meidän matskuista? Kyllä, no erässä koulussa tuolla Keski-Suomessa pidettiin tällainen 10 kerran kokonaisuus tällä Hyvä mieltä yhdessä -aineiston avulla. Siellä harjoiteltiin tunne- ja kaveritaitoja muun muassa, ja oppilaat mainitsi muun muassa tällaisia, että jos jotain kiusataan, pitää kertoa aikuiselle, tai että jos suuttuu, niin ei saa käyttää nyrkkiä. Tässä pari tällaista konkreettista lapsille jäänyttä ajatusta. Ja sitten, jos sulla riittäisi vilauttaa sitä hyvän mielen treenivihkoa, niin siitä voisin kertoa sen verran. Tämä on meidän nuorisotyön toimijoille suunnattu materiaali, tai se on tarkalleen ottaen suoraan oppilaalle ja nuorelle, mutta nuorisotyön kehittäjät sen on tehneet. Ja siitä tuli tällainen materiaali, että onhan monenlaista opusta ja kirjaa tuonne hyllyyn kertynyt, mutta tämä on se, joka todellakin toimii, että tuosta tulee säännöllisesti ammennettua hyviä sisältöjä. Ihania, joo. Ja jotenkin tuntuu vielä ehkä tähän, just voisi lisätä, että kun koulutuksia paljon pidetään, niin ne on jotenkin niin semmoisia ihania ja timanttisia ne oivallukset, mitä siellä koulutuspäivän päätteeksi aina tulee just niiltä osallistujilta, niin se on ehkä yksi semmoinen paras anti tässä työssä, että oikeasti tuntuu, että itse asiassa yksi tuli vielä mieleen, että yhden opettajan kommentti oli semmoinen, että kerrankin tuli semmoinen olo, että multa ei vaadita, vaan että mä saan. Niin jotenkin siitä tuli semmoinen olo, että okei, nyt ollaan onnistuttu jossain aika tärkeässä. Ja samalla ne koulutukset vahvistaa sitä omaa ymmärrystä siitä, kuinka upeita ammattilaisia meillä on kouluissa. Kyllä. Meillä on upeita opettajia, meillä on upeita oppilashuoltoa, meillä on upeita ohjaajia, ja ne kaikki tekee tosi upeita työtä lasten ja nuorten mielenterveyden edistämiseksi. Meidän tehtävä on tehdä siitä vielä helpompaa ja vielä muistuttaa sen asian tärkeydestä. Antaa ajatteluvälineitä ja antaa myös niitä ihan konkreettisia välineitä, minkä avulla se mielenterveyden edistäminen ja mielenterveystaitojen harjoittelu on mahdollisimman toisaalta inspiroivaa ja oppilaita kiinnostavaa ja mukaansa tempaavaa. Kyllä. No nyt kuitenkin on ollut tämmöinen aika poikkeuksellinen vuosi. Mitenkä tämä korona on vaikuttanut nuorten ja lasten hyvinvointiin? No joo, tämä on ollut aika poikkeuksellinen ja omalla tavallaan vaativa vuosi ihan meille jokaiselle. Ja kyllähän sieltä lasten ja nuorten keskuudesta on kuultu sitä epävarmuutta ja pelkoa ja ahdistuneisuutta on koettu aika paljon enemmän, mikä on tietysti täysin ymmärrettävää, kun tulee tämmöinen näin valtava globaali kriisi, joka vaikuttaa meihin jokaiseen. Ja etenkin keväällä, kun oltiin siellä etänä, niin silloin kun se tavallaan kuitenkin, että sä et pääse näkemään sitä sun omaa tuttua turvallista ryhmää ja ei tiedä, että miten pitkään tämä jatkuu, niin siinä erityisesti sit koettiin niin vähän siihen yksinäisyyteen liittyviä semmoisia fiiliksiä. Ja meillähän on toi Sekasin chat-palvelu, joka siis tarjoaa matalan kynnyksen apua nuorille. Niin siellähän meidän keskustelumäärät on kasvanut aika eksponentiaalisesti. Ja ihan mahtavaa, että sieltä ollaan saatu niin paljon apua ja lisää myös resurssia. Mutta sen tavallaan tärkeys ja olemassaolo on niin kuin korostunut entisestään, että ihan ymmärrettävää, että niin kuin lapset ja nuoret kaipaa nyt tosi paljon sitä turvaa ja tukea ja semmoista tsemppaamista ja niin kuin sen uskon valaamista siihen, että sitä selvitään ja tämä ei tule jatkumaan ikuisesti tämä poikkeustila. Kyllä, ja sama tsemppi lähetetään myös koulun ammattilaisille. Te olette venyneet ja paukkuneet tämän vuoden aikana moneen otteeseen. Suuri hatunnosto siitä, koska ei ole ihan yksinkertaista aina muuttaa toimintatapoja, vaihtaa etäopetuksesta lähiopetukseen ja niin edelleen. Upea työ jatkuu molemmilla foorumeilla, mutta kyllä se voimavaroja vie opettajat ja muu koulun henkilöstö onneksi pian saa tosi kaivatun joululoman.
Kyllä, ehdottomasti. Nostetaan teille valtavasti hattua ja myös tietenkin oppilaille ja kotijoukoille, koska tämä on ollut kaikille omalla tavallaan haastavaa. Ja tästä itse asiassa päästäänkin sitten hyvin eteenpäin tähän huoltajien ja kodin rooliin siinä mielenterveyden tukemisessa. Niin miten Riikka sitten siellä niin kuin kotona pystytään tukemaan sen lapsen ja nuoren mielenterveyttä? Ihan tavallinen rakastava koti on hyvä koti lapsen mielenterveyden kehittämiselle. Se, että lapsi kokee olevansa toivottu ja rakastettu ja hyväksytty juuri sellaisena kuin hän on, niin se on se kaikista paras tukea. On hyvä, jos kotona ollaan lapsesta kiinnostuneita ja pysähdytään ilman minkäänlaisia apuvälineitä kummallakaan osapuolella, niin kuuntelemaan ja keskustelemaan kuulumisista ja ylläpidetään ihan tätä arjen rytmiä, josta Reetta kertoi sen mielenterveyden käsimallin mukaan. Ja huolehditaan siitä, että on sellaisia hyviä yhteisiä hetkiä ja säännöllisesti hetkiä, kuten vaikkapa ruokailuhetket, joiden aikana voi jutella kuulumisista. Ja sitten se koulunkäynnin tukeminen on sellainen asia, joka näkyy sitten siellä koulunkin puolella. Että jos lapsi nukkuu hyvin, syö riittävästi, hänellä on kaverisuhteita ja mahdollisuus näitä kaverisuhteita sekä kotona että vapaa-ajalla tavata, että sitten on tätä liikuntaa, yhdessä liikkumista ja vielä itsensä toteuttamisen mahdollisuus, niin kuin Reetta aikaisemminkin kertoi, niin ne on niitä perusasioita, näillä pötki jo pitkään. Kyllä, ja itse ainakin silloin opettajana toimiessa huomasin, että se oli ihan älyttömän tärkeää se kodin ja koulun välinen yhteistyö, että kun molemmissa paikoissa niin kun puhalletaan yhteiseen maaliin, eli siihen, että se lapsi ja nuori voisi mahdollisimman hyvin, niin silloinhan saadaan parasta niin kun lopputulosta sitten, tai parhaita vaikutuksia sitten aikaan. No, miten Riikka, mitä koet, mikä siinä kuuntelemisessa, että se lapsi tulisi kuulluksi ja sitten just, että semmoinen niin kun, läsnäolo, niin miten koet, että miksi ne on erityisen tärkeitä? Se on ehkä se suorin tie ilmaista lapselle, että hän on minulle tärkeä. Se on lapselle semmoinen osoitus siitä, että hänen ympärillään on turvallisia aikuisia, jotka haluaa hänelle hyvää ja jotka haluaa hänen kanssaan jakaa oman elämänsä. Että siksi kohtaaminen on tärkeää ja on tärkeää, että sitä tosiaan tehtäisiin ihan kaikessa rauhassa ja jätettäisiin arkeen aikaa sille ihan lepposalle yhdessäololle ja vaikka lyhöilylle. Kyllä. Hei, ja sanon tässä välissä, että mahtavaa, että sieltä on tullut porukkaa linjoille, niin tosi kiva, että olette mukana ja voitte tosiaan tuonne chattikenttään sitten laittaa kysymyksiä, kommentteja ja reaktioita sinne, niin mahtavaa. No mitä sitten, kun siihen lapsuuteen ja nuoruuteen ja aikuisuuteen kuuluu ne tunnemyrskyt ja näin, niin miten se aikuinen voi auttaa lasta tai nuorta kohtaamaan niitä tunnemyrskyjä ja olla siinä tukena? Olisi hyödyksi, jos aikuinen olisi siinä vanhemmuutensa polulla itsekin uskaltanut katsoa peiliin ja miettiä omia tunnetaitojaan. Koskaan ei ole liian myöhäistä vahvistaa omia tunnetaitojaan, mutta se, että aikuinen itse tunnistaa esimerkiksi, että mikä on hänelle luontainen tapa reagoida, kun tunteet on viriämässä, ja aikuinen itse löytäisi keinoja rauhoittaa itse itseään, niin nämä on semmoisia hyödyllisiä keinoja. Tiedän itse, kun lapsilla on ollut milloin uhmaikää ja milloin minkäkinlaista vaihetta, ja nyt eletään murrosien iän suurinta myrskyisintä vaihetta, että se on taito, jota me harjoitellaan ja jossa harvoin kukaan niin kuin täydelliseksi tuleekaan, mutta omien tunteiden kanssa työskentely kannattaa aina. Ja lyhyesti siitä, miten sitten auttaa lasta siinä tunnemyrskyn aikana, niin tämmöinen käsite, että aikuinen toimii kanssasäätelijänä näissä tunteissa, se on ehkä hyvä hankala terminä, mutta sillä tarkoitetaan sitä, että aikuinen antaa ensinnäkin lapsen tunteelle
oikeuden olla olemassa, eli hän hyväksyy sen lapsen tunteen ja hän jopa auttaa lasta löytämään sille tunteelle jonkun nimen. Tämä ihan aivojen tasolla auttaa lasta saamaan juuri sopivan etäisyyden siihen tunteeseen niin, että hänkin pystyy sillä tavalla rauhoittamaan pikkuhiljaa itse itseään, että hän pystyy toimimaan siinä tilanteessa niin, että hänellä ei ole puhdas tunne, vaan hänellä alkaa sitä järkeäkin virtaa sen tunteen pinnalle. Toisin sanoen, auttamalla lasta selviytymään niistä tunteista ilman, että tuomitsee itse tunnetta, niin hyväksymällä tunteen ja auttamalla sen tunteen säätelyssä, niin tällaisin keinoin. Yksi ehkä hyvä keino sillä aikaa, kun Reetta juo vaikka vähän vettä, niin yksi erinomainen keino, mitä haluaisin suositella, on se, että lapselle luettaisiin paljon. Ja lasta sillä tavalla tarjottaisiin hänelle mahdollisimman rikas tunnesanasto. Tunnesanastohan saa paitsi lasten kirjallisuudesta, niin myös ihan niistä arkipäivän keskusteluhetkistä. Ja erinomaisia tunteen säätelykeinoja löytyy just sieltä taiteen puolelta, esimerkiksi kuvataiteen tai käden taitojen, se voi olla rakentelun tai vaikka musiikin puolelta. Musiikki on näistä taideaineista se, josta on eniten tutkimustuloksia niiden hyödyllisyydestä tunnesäätelylle ja tunteiden kanssa toimeentulemiselle. Niitä keinoja voi lämpimästi suositella. Nyt on julkaistu ihan uusi hyvinvointi, kulttuurihyvinvoinnin käsikirja, taidetta. Ja siinä kuvataan hyvin monia eri taidelajeja ja niiden tuloksia, tutkittuja tuloksia niiden eduista lapsen kasvulle ja hänen hyvinvoinnille ja mielenterveydelle. Tässä Reettaa yhä odotellessa, niin voisin keskustella siitä, että miten sitten tämä stressaava elämänmeno voisi olla, miten sitä voitaisiin helpottaa. Me eletään sellaisessa kulttuurissa, joka väistämättä edellyttää meiltä aikamoista paineen ja stressinsietokykyä. Ja koulu voi omalta osaltaan ja ihan varhaiskasvatusta alkaen voidaan lähteä harjoittelemaan juuri näitä tietoisuus- ja itsensä rauhoittamisen taitoja. Esimerkiksi hengittämiseen ja rentoutumiseen liittyviä taitoja, jotka voi olla hyvinkin yksinkertaisia ja ne voi viedä hyvinkin lyhyen aikaa, mutta ne voi olla niitä, jotka kulkee elämässä mukana aina sinne hautaan saakka. Ja pieni määrä stressiä kuuluu meidän jokaiseen arkeen ja sen kanssa meidän tulee vain tulla toimeen ja se auttaa toisaalta tsemppaamaan parempiin suorituksiin, mutta pitkäkestoista stressiä meidän tulisi välttää ja niin vanhempina kotona kuin koulussakin pitää huolta siitä, että lapsella ei, lapsi ei joudu kokemaan sellaista pitkäkestoista stressiä, joka vaikuttaisi hänen jaksamiseensa ja joka voisi altistaa häntä esimerkiksi masennukselle. Anteeksi, mä jouduin, mulla vähän äänimennys lähtee. Niin, haluatko Riikka jatkaa vielä? Joo. Vanhempi voi miettiä sitä oman jaksamisen puolta myös aina silloin tällöin. Mä itse vanhempana olen kokenut, että yksi parhaista oman jaksamisen kannalta on ollut se, että on saanut vertaistukea tästä ihan naapurustosta muilta samassa elämäntilanteessa olevilta. Ja heidän kanssaan niin siitähän tulee tämmöinen win-win-tilanne, että toisaalta syntyy hyvä ihmissuhde siihen henkilöön, jonka kanssa voi vähän höyryjä purkaa ja toisaalta sitten taas on se mahdollisuus tällaisessa luottamuksellisessa suhteessa jutella niistä asioista, jotka itse vaivaa tai askarruttaa siinä lapsen tai nuoren elämässä. Sitten se on hyvä muistaa, että apua saa aina pyytää ja omaa turvaverkkoa kannattaa laajentaa ja etsiä keinoja löytää sellaisia ihmisiä, jotka voisivat toimia myös sen lapsen elämässä niinä turvallisina aikuisina silloin, kun vanhemman voimat on vähissä. Ruvetaanko me Riikka lopettelemaan? Anteeksi, aika alkaa olla
olla täynnä, niin haluatko sanoa vielä lopetussanat ja kiitos kaikille omasta puolesta ja pahoittelut. Mulla ääni teki nyt vähän temppuja, niin mut kiitos kaikille ihan älyttömästi, kun olitte mukana. Ja muistakaa mieli.fi-sivut, sieltä löytyy tosi monenlaista sekä koulun ammattilaisille että kelle hyvänsä meistä omahoitosivustoa. Ja se meidän materiaalipankkimme on valtava runsauden sarvi. Ja muistuttaisin vielä tähän loppuun, että me kaikki voidaan olla lapsen elämässä turvallisia aikuisia. Ja tämän joulukeräyksen kautta voit sinäkin tehdä pieniä ihmeitä ja osallistua siihen osoitteessa lastenmieli.fi. Kiitos ja hyvää illan jatkoa kaikille. Kiitos.